Santtu Nurmi. Sane. Lappeenranta. Libero. 16. Ei oo se kummoisempaa tarinaa. Paksu Peppe ja Motoroil. E. Segerman. Satama. Ei kukkii kummempaa varmaan. Perusherkku. Erinäiset pelit. Tomi Hauska. Lämpösen. Suomen mestaruus. Lapissa. Drake. Halo Helsinki ja... JVG. Suits, Blacklist ja Pako. Onko se Lalo? Joo, Lalo. Vingvahi ja Bir. VP. Varmaan itteeni vastaan haluaisi pelaa. Six and a half hours later. Mulla oli äsken, mutta ei oo enää. Varmaan itteeni vastaan haluat pelaa. No niin, perkelee. Kun flippa. Vittu, kun ei voinut vetää pakkaan tota.